tälle yleisö katsomassa. En usko. Kato. Kalsarit vain. Teltassako ootta ollut? Teltassa. Oliko aamulla pallit kuurassa? Ei kyllä, ei ne hiki. Mä tulin puoleen aikaan sorsamme tältä ajoin 2 astetta, näytti pahimmillaan auton mittarin. No, kyllä piti aika tiiviisti olla pussissa kyllä, että päähin piti vettä, kun ei pyörässä olisi pipo, ollut pipoa. Pipoa saapii olla. Pipoa olisi ollut, mutta kyllä se kun veti sitä. Pitääkö minun ensi yksitelle tuua pipoa? Mulla on pipo siellä, mutta se oli siellä boksissa. Kyllä se kun semmoinen pussi veti, että hengitysreikä. Se oli jännä kuule, kun se rupesi aurinko laskemaan, niin se kuule rupesi höyrynousemaan veestä ja se laski tosissaan se. Lämpö. Aivan. Enähän nyt kun oli. Lähetään menemään sen tornin. Tämmöstä. Käydäänkö mekin vielä tuolla? Tuolla. Niin. Sieltähän näkee vähän yleiskuva. Mennäänpä tuohon. Halavatun babas. Käytiin tosiaan päivällä siellä yhteisajelulla, niin siellä Oulut Zonessa. Niin se on. Tämä on kuvia tuo kamia. Joskus päästi kokemaan sen luotinsäkin venneellä tämmöisiä. Sillähän ei ole enää sitä venettä. Joo. Tekisin joskus sinne. Mä menin sinne jo pois. Joo, ihan kohta. Niitä moottoriveneitä on kun kuitenkin jolla on, niin tekisin mieli itseni kutsua. Niin, kyllä. Mä kyllä sen ikään. No odotan nyt. Sä nyt 3 ukkoa pompi sinun tahtiin. Niin. Mutta kyllä se paljon elävä, että se olisi sitä saaristoa. Niin sitten. No joo. Se siinä missä niin. Vähän tykkää. Jos lähdet Kuivankosken laskemaan, niin sinä mä tehdä tuonne Ramiin. No se on sitä metäisyyshommaa nyt nykyisin katsotaan. Mikä se tuo rakennus on? Tuo missä on tuo savutu. Ei kun tuo tuossa. Kyllä. Tuoko se on se Eede? Joo. Vai joo. Kyllä. Ja Justus Vatanen.
Nämä kaikki se saapi ryhmästä. And your net number? Three. I have to learn numbers in Finland. Sun nimi oli? Jylhä Jarkko. Patasen just. Ja siinä noustaan tankin päälle ja
Continentali kärryää! Nam nam! Ei se onnistu harjoittelematta, mutta... Ja rajatipolla, kyllä! Siellä tulla Furriksella! Elikkä tosiaan näissä pyörissä käsi takaa jarrut, jeesaa vähän tossa. Keulo pystyssä ympyrää, sirklee. Ja vähän komboa tulee sieltä. Kyllä, on hallittua, on hallittua. Ja siinä Justus Rutanen! Ja Justuksella aplodeja! Siinä vähän sitten pyöritetään! Ja vauhti puristaa! Ja vähän ennen perää! Ja aplodeja Jarkko! Ja siellä se on päällä tankilla! Justus Latonen! Ja toisinpäin, kyllä! Kyllä on letkeitä sällejä! Ja siellä jatkille kamoletti Yep.
vaikka tänä vuonna matkaa. Niin... Onko se seuraavaksi mäntien vaihtoa, kun tolleen rajoitita paukutetaan? Hienosti kartasta 80 astetta, vähän liittais mennään. Onko se taskuparkkeeraus? Kyllä on nättiä, todella nättiä. Haastavaa kumpua siellä vetää. Jarkko! Vad?
Lämmin. Joo, joo. Sillä lailla.